viedä eteenpäin. Ensin uhotaan niin saamaristi ja pelotellaan vaikka millä heikennyksillä, mutta kun ei vaan onnistu. Ja kummallisinta tässä kaikessa meuhkamissa oli myöskin se, että herra Sipilä ei haastattelussa osannut sanoa sanaakaan niistä, että mitkä tulee olemaan ne konkreettiset kasvukeinot, joita hyvin mieluusti korostaa. Ei tullut ei minkään näköistä. Olipahan miten hyvänsä, niin hallituksen pellet saavat ottaa nyt hatun kouransa ja miettiä vähän aikaa sitä, mitä tarkoittaa neuvottelut työmarkkinoiden kanssa. Ei sitä nyt hyvänä aika kesken sopimuskauden uusia vänkyritä ruveta laatimaan. Mennään entiset loppuun ja katsellaan sen jälkeen, mitä tehdään ja kuka käskee. Tai yrittää käskeä. Neuvottelemalla nämä asiat ratkotaan. Se tuu käskyttämisen maku taisi minä ohi suuri näitä jätkitä. Oikeesti. Mielenkiintoista tässä ennen sopimuksen kaatumista on ollut myös se, että tässä valtakunnassa pitää roisia puheita siitä, että AY-liike olisi kuin mafia konsanaa. Joo, näin ne väittää. Kuka mahtaa moista puhetta uskoisi ihan oikeesti? Tai on näitä uusia tulokkaita tuolla päättömien puolueen riveissä kasvamassa, jotka eivät edes sen vertaa viitsi historiaa tutkia, huomatakseen sellaisen pienen seisan, ja pyrkinyt pääsemään tasapuoliseen sopimukseen, jopa ihan työpaikkatasolla, jossa meillä on pätevät luottamusmiehet, jotka ovat edunvalvonnan peruskiviä. Tätä ei mainosta kyllä missään. Ja luottamustehtävässä olevat ovat juuri ne hyvät tyypit, jotka todellakin neuvottelevat työnantajien kanssa saman pöydän ääressä. Ja miettivät työpaikkakohtaisen mahdollisuuksia siitä, että miten saadaan kaikille sitä yhteistä hyvää jaettavaksi. Ja kun neuvotellaan, niin toimitaanko silloin mafian tavoin? Tämä on juuri sitä paikallista neuvottelua parhaimmillaan, minkä perään nyt taas uuden. Sitä on tehty aina. Mut palataanpa taas tähän hekumalliseen kaadettuun sopimukseen. Pitäisikään viimeistään nyt hallituksen epeliä olla yhteydessä työmarkkinajärjestöjen, muun muassa tuo talo, mikä tuolla takana on, kanssa ja tehdä sitä aitoa neuvottelevaa sopimusta hakevaa yhteistyötä. Vai laitetaanko isosti vastakkain koko porukka? Vähän tuntuu siltä. Niin kuin on annettu ymmärtää, että hallitus ottaa vetovastuun yksinään ja sanelemalla. Suosittaako myös siihen saneluun? Ei, oikein. Ja jos tähän ajaudutaan, niin me olemme kyllä valmiina, aivan varmasti. Ja sen sadon jälkipyykin saa pesä voimassa oleva hallitus. Piste. Olipahan tuo miten hyvänsä. Tässä pelissä kukaan ei saa pikavoittoja. Vaan ratkaisut tulevat olemaan pitkän aikavälin tuloksia. Ja hei, nyt kun olisi joku kuulemassa. Antakaa jo sille elinkeinoelämän Jyrki Häkäpäälle täydellinen esiintymis- ja puhekielto. Kaveri viskoo suusta mitä sattuu ja valmistelee lausunnollaan sen tien, että kohta ei kenenkään tarvitse mistään neuvotella. Ei mistään. Mut nyt tälle ihan vimosena. Esille yksi todella tärkeä asia, joka on jäänyt hallituksen toilailujen takia kokonaan unholaan. Nimittäin tämä meidän kaikkien yhteen operaatio vakiduunikampanja. Tämä näin. Mikä duuni? Siihen on sitoutunut suuri joukko ihan tavallisia sekä päättävissä elimissä olevia ihmisiä. Toivottavasti ollaan nyt nähty kaikki mahdolliset takin käännökset. Ja nyt ne päättäjät. Jotka ovat tukemassa tätä meidän kampanjaa, todellakin lunasivat paikkansa pakotettujen nollasopimusten lopettamiseksi. Siitä pitää päästä irti. Ei ne 63 000 ihmistä ihan suoraan asian puolesta nimiä antaneet niin kansalaisaloitteeseen. Ei todellakaan. Hei, täällä meillä on paikalla nyt näitä vakiduuniaktiiveja. Näkee paijasta tästä lipusta mistä vaan, joilla pitäisi olla mukana sellaisia tuki- ja ilmoituskaavakkeita. Menkää rohkeasti niiden luokse ja pyytäkin, että allekirjoittakaa tää lappu. Lähemmäs pitkiä. Tää on kohta minun, tiedätkö missä asia.
Jees, niin nyt tarvittaa entistä enemmän painetta päättävälle taholle, että he pitävät sanansa siitä, että pakotetut nollasopimukset loppuvat. Pätkätöillä ei elä, eikä nolla elätä. Kiitos ja anteeksi. Yeah!